Market research? Check. Problem solution fit? Check. MVP? Built and tested. Product market fit? Achieved. Funding round? Confirmed. Ready to scale? Green light. Time to launch. All systems go. Tervetuloa kuuntelemaan Yritystehtaan Starting a Startup-podcastia, jossa me pureudutaan kasvuyrittäjyyden ytimeen. Tänään meillä on teemana Exit, tuo monen startup-yrittäjän haave tai taivas. Ennen kuin mennään tuohon teemaan, niin minun nimeni on Mika Fisk ja toimin tuolla Yritystehtaalla yritysvalmentajan. Exithän on teemana sellainen, joka kiinnostaa ja puhuttaa vähän jokaista startup-yrittäjää jo siinä yrityksen perustamisvaiheessa. Se on asia, jota välttämättä kaikki ei saavuta, mutta samaaikaisesti tosi moni nappaa siitä kiinni. Ja seurassani on Jussi Seppälä, ex-Visma, ex-Ficuro. Tervetuloa. Kiitos paljon. Hauska, että pääsin vieraaksi. Ficurolla, ennen kuin mennään tarkemmin tähän teidän tarinaan, niin teillä on sillä lailla mielenkiintoinen polku, että 2017 on yritys perustettu. Sitten jo vuonna 2021 tulikin melko iso peluri Visma, joka osti teidät pois markkinasta. Mutta oikeastaan ennen kuin puhutaan siitä tarkemmin, niin me haluan Jussi pikkusen tietää sinusta. Kerro mulle, miten sä oot päätynyt softan pariin? Minkälainen sinun polku on ollut itselläsi? Jaa, no nyt oli hyvä kysymys. Kyllä mä muistan jo, vaikka urheilu on ollut aina se rakkain harrastus, niin muistan joskus ala-aste aikoina osallistuin jo tuossa tietokonekerhoon, missä sitten Basicillä jo vähän ohjelmoitiin ja se oli ihan hauskaa hommaa, vaikka en mä siinä hirveän syvälle mennyt. Ja sattui sitten niin, että kun lukion jälkeen yritettiin opiskelupaikkaa, niin ainut mihin pääsin sisään oli matematiikalla Joensuun yliopistoon ja sitä kautta tietojen käsittelytieteeseen ja sitä kautta vahingossa ajauduin alalle. Ja huomasin, että oikeastaan aika erikoista, että joku maksaa tästä, kun tekee tämmöistä hommaa, mistä tykkää. Eli tuommoinen klassinen harrastamisesta ammatti. Koodaaminenhan on muuttunut hurjan paljon ihan viime vuosina, puhumattakaan viime vuosikymmenistä, niin miltä tuo muutos näyttää tuommoisen alan ammattilaisen silmin? Se muutos on kyllä tosi valtava. Mä tässä itse aikaisemmin mä oon ohjelmoinut varmaan yli 20 vuotta ja sit mulla oli tämmöisen muutaman vuoden tauko tässä, kun en ole juuri mitään tehnyt. Mutta tässä nyt ihan muutama viikko sitten mä ajattelin, että mä pikkasen kokeilen, miten nämä uudemmat työkalut toimii. Koodasin jotakin ja käytin teknologioita, mitä en aiemmin ole edes käyttänyt koskaan ja aivan valtavasti pystyy saamaan yhdessä päivässä aikaan nykytyökaluilla, että se on muuttunut tosi hirveästi. Ja sen siinä niin kuin näkee, että kun tietää, mitä haluaa sieltä, voi tekoälyltä pyytää, että tee mulle tämmöisiä asioita. Sulla on itsellä arkkitehtuuri päässä ja sä saat sit siitä tosi nopeasti sen koodin tehtyä. Joo. Ja totta kai sit ymmärrät koodia ja voit tehdä pieniä korjauksia sinne, mutta sen perustan tekeminen on todella nopeata nykyään. Se on yllätti mutkin ihan täysin, että miten hirveästi pystyy saamaan nykyään aikaa. Ja ihan nollasta lähin tässä vähän aikaa sitten. Tuo on tosi kiehtovaa, mitä sä sanot, koska moni, joka tätä katsoo ja kuuntelee, niin näkee, että kaveri on osaava, kaveri on menestynyt, hallitsee tavallaan tuo oman pelinsä. Mutta mistä tuo tulee tuo halu mennä eteenpäin, edelleen jatkaa tavallaan puskemista? No, mä jollekin sanoin tässä vähän aikaa sitten, että mä en jää eläkkeelle. Mä mietin, että niinku sen sijaan, että jää eläkkeelle, niin kannattaa mieluummin etsiä jotain inspiroivaa tekemistä. Ja niin kuin tuossa yrityskaupankin jälkeen mä mietin, että mitä ihmettä tässä nyt sitten tekisi. Niin kyllä mä mietin, niin kuin, että mitä tekisin, vaikka en saisi rahaakaan. Niin sitten mä mietin, että no tommosia juttuja mä tykkään tehdä. Ja kyllä tässä kun tuli 50 mittariikin, niin mä lähdin miettimään, että niin kuin joskus aikoinaan mä oon mennyt sen mukaan, että sitten kun tämä tulee tehtyä tai lainat maksettua, niin sitten mä teen sitä ja sitten kun on sen ikäinen, niin mä teen tätä. Niin nykyään mä en enää mieti sitä, vaan mä teen nykyään pelkästään sitä, mistä mä tykkään ja niin kuin inspiroivia asioita. Se yleensä tarkoittaa sitä, että vähän oppii uutta ja pistää itseensä peliin. Kyllä. No jos me lähdetään tulemaan tuolta vuodesta 2017 enemmän jo sinne tavallaan yrityksen pyörittämisen vaiheeseen, niin
tai siihen ihan alkuvaiheeseen, niin mitä teillä Vesan kanssa pyöri silloin niin sanotusti mielessä, että mikä oli se ongelma, niin kuin startup-skeneessä sanotaan, mitä te lähditte ihan alun perin ratkomaan? No, tää on ehkä vähän noloa. Vesa oli aikoinaan kanssa tuolla Vismalla töissä ja oltiin samaan aikaan siellä tutustuttiin ja sitten kun Vesa lähti pois Vismalta mua ennen ja hän aina välillä kyseli, että lähettäisikö perustetaan yritys ja tehdään jotain ja mä olin Vismalla töissä vaan ja en mä silloin ollut kiinnostunut tästä ja no sitten mulla oli tämmöinen yksi henkilökohtainen unelma. Mä halusin viedä mun perheen tonne Espanjaa pitkäksi aikaa, kuukaudeksi sinne. Meillä on 5-henkinen perhe ja semmoinen oikein mahtava paikka. Sain niin kuin toteutettua mun unelma siinä. Me mentiin semmoiseen tosi mahtavaan paikka siellä, uima-altaat ja muuta ja vietettiin tosi mahtava kuukausi siellä. Ja siellä kun mä makoilin sitten siinä ulkoterassilla mä mietin, että oli kyllä mahtava unelma, että onneksi tuli tehtyä tämä unelma. Sitten mä lähdin miettimään, että vitsi, mulla on toinenkin unelma. Olen aina halunnut perustaa ohjelmistotalo. Niin mietisin, että eihän näin niin vaan toteudu, jos mä itse lähden tekemään. Sitten, siinä sitten kävi niin, että kun mä tulin pois sieltä Espanjasta ja menin takaisin Vismalle, mä saman tien sanoin itteni irti. Sitten mä soitin Vesalle, että mä nyt sanoin itteni irti, että lähdetään tekemään jotain. Että ei meillä mitään ideaa ollut. Okei. Mutta tuohan on aivan mahtavaa. Me yritystehtävällä puhutaan paljon siitä meidän asiakkaiden kanssa, että sun on tärkeää pysähtyä hetkeksi kaiken sen tekemisen keskellä. Ja tämä oli mullekin aivan uusi tieto, että tämä idea on lähtenyt Espanjassa uima-altaan äärellä. Tuollaisestakin paikasta ja tuollaisesta hetkestä syntyy jotain tämän kaltaista. Joo, aina mulla on ollut mielessä, että mä yrittäjäksi haluan, mutta sitten mulla on ollut toisaalta erittäin hyvä työpaikka oli Vismalla, missä mä silloin ensimmäisellä stintillä 17 vuotta menikin, että ei siellä muuten olisi ollut, jos ei se olisi ollut niin mahtava aikaa silloin. Aivan. Ja joo, me oikeastaan voisin hypätä asiassa vähän eteenpäin, että se varmaan tuntuu tietyllä tavalla kotiin paluulta, kun Visma sitten lopulta Figuron hankki. Olihan se vähän yllätys. Sitten vähän niin kuin miettii, että mistäs mä lähdin. Että ensin oli 17 vuotta Vismalla ja sitten pyöritin omaa yritystä 4 vuotta ja sitten takaisin Vismalle. Että niin kuin, mites tää tälleen? Ympyrä sulkeutuu. Ei ollut suunniteltu. Just. Niin. No hei, jos mennään siihen vuoteen 2017 Figuro-vuosiin, niin te perustitte yrityksen Joutsaa ja eikö se ole niin, että se edelleen tajat siellä asustella? Kyllä. Ja sen jälkeen, mitä siinä oikeastaan tapahtui tai itse asiassa tarkemmin, että mitä Figuro tarjosi asiakkailleen? No alkuun me lähdettiin liikkeelle. Mulla ja Vesalla oli muutamia asiakkaita, mitkä lähti saman tien kyselemään, että tehtäisikö me vähän niille juttuja. Ja ne pyynnöt sinällään oli vähän samanlaisia. Kummankin kautta kysyttiin semmoista tarjouslaskentaa, että saisiko sitä jotenkin helpotettua. No siitä me lähdettiin sitten miettimään, tehdäänpä ohjelmistotarjouslaskentaa varten. Ja lähdettiin sitä tekemään ja mä käytin aika paljon aikaa siihen, että se tulee teknisesti hyvä. Mä evaluoin paljon erilaisia teknologioita ja mä mietin tietysti, että mä otan kaiken sen opin, mitä mä Vismassa oli 17 vuoden aikana tehnyt. Kaikki ne virheet, mitä on tullut ikinä vastaan historian painolasta ja teen niin hyvin, kun sen vaan pystyy tekemään. Ja vaikka kyseessä olikin semmoinen pieni mokkula. En mä tiedä, alitajuisesti ehkä mietin, että se ehkä joskus kasvaa, jotain muutakin tehdään. Ja ensin tehtiin siis tarjouslaskenta ja sitä lähdettiin käyttämään ja sitten se siitä lähti pikkuhiljaa kasvamaan. Sitten lähdettiin pyytämään, että kun tässä on nämä tarjoukset, niin olisi se kiva, kun tässä olisi toi myyntitilauskin. No, tehdäänpä myyntitilausjuttu tuohon lisäksi. Se kun oltiin tehty, niin sitten seuraavaksi lähdettiin tietysti kysymään, että miten ne myyntilaskut? Ja olisi se kiva, kun tänne voisi tunnit kirjata johonkin. Ja varastoakin hallita ja tuotantoa. Siitä sitten tuli koko erppi. Ja siinä se alkoi se myyntitilausten jälkeen jo vähän niin kuin näyttää, että mihinkä suuntaan lähdetään menemään. Mutta ihan aluksi kun lähdettiin, niin me lähdettiin vaan ratkaisemaan asiakkaan jotain tarvetta ja mietittiin, että tehdään tätä nyt vaan.
Tuossa kun mä kuuntelen sinua, niin minusta tuntuu, että sieltä niin kuin tietty toistuva teema nousee, että te olette hyvin niin kuin korvalattiaa vasten tehnyt työtä, eli hyvin markkinalähtöisesti. Se, mitä sieltä kentältä on noussut, te olette suoraan sitä lähtenyt hyödyntämään. Joo, ja oikeastaan se on se kaikkein tärkein mun mielestä. Että niin kuin, täytyy olla tosi paljon tekemissä asiakkaiden kanssa, että se ymmärrät, että mitä ne oikeastaan haluaa. Ja näin jälkikäteen kun miettii, niin paljon tehtiin tietysti virheitä ja opittiin, mutta hyviä asioita oli semmoiset, että etukäteen koitettiin selvittää asioita, että mitä sitä nyt mikä se oikeastaan se perimmäinen tarve sillä asiakkaalla. Ei pelkkä halu, vaan se oikeasti se tarve. Ja sitten niin kuin lähtee miettimään täysin tyhjältä pöydältä, että okei, historian painolastiot aina se tehdään näin. Mutta kun me tultiin ulkopuolelta ja katsottiin ihan niin kuin, okei, toi on se tarve, millä tavalla se saadaan mahdollisimman paljon. Me pystyttiin jotain steppejä ehkä välillä poistamaan sieltä kokonaan ja suoraviimaistamaan tiettyjä asioita. Ja niin kuin se asiakkaan ymmärtäminen oli oleellisinta ja se on varmaan se suurin asia, mihinkä niin kuin aloittavassa yrityksessä kannattaakin kiinnittää huomiota. Ymmärtää tosi paljon, että mitä siellä on ja ei ainakaan ensimmäisenä lähteä koodaamaan. Niin kuin ehkä itse tehtiin siinäkin virhettä, mutta niin kuin mitä aiemmin pystyy validoimaan ja oppimaan, että mitä sieltä loppujen lopuksi tarvitaan, niin sä vähennät sitä hukkaa, mitä siinä syntyy kuitenkin. Ja discoveriksen tätä taidetaan nykyään sanoa, mutta mä olin kova Steve Blank-fani siinä, että luin startup-manuaalia kyllä älyttömän paljon ja Eric Riesin Lean Startuppia ja näitä. Niin niissä oli hyviä vinkkejä ja sitä koitin noudattaa, niitä vinkkejä siellä. Se tuli tiettyä frameworkia ja niin kuin pohjaa sille tekemiselle. Ja aika hyvinhän tuossa sitten lopulta kävi. No joo, se yllätti itsensäkin sitten, että miten nopeasti tilanne muuttui. Me itse asiassa nähdään yritystehtävällä aika paljon tätä samaa meidän founder-asiakkaiden kanssa, että siellä on tietynlainen balanssi sen asiakkaan kuuntelemisen kanssa ja sitten sen niin kuin oman näkemyksen yhteensovittamisen kanssa. Ja se meidänkin neuvo on, että korvaa mahdollisimman paljon sitä asiakaskenttää, koska sieltä ne havainnot tulee. Ja tuossa kun minä sinua kuuntelen, niin minä huomaan, että teillä on myös ollut aika paljon tämän balanssin hakua. Todella paljon. Että niin kuin meilläkin aina kuviteltiin, että me tiedetään, miten asia oli. Ja sitten niin kuin näin niin kuin nyt jälkikäteen on oppinut sen, että mitä nopeammin ymmärtää, että on väärässä, niin sen nopeammin asiat etenisi. Ja nyt niin kuin seuraavassa startupissa, missä on mukana, niin tässä tätä ainakin pyritty taklaamaan, että jos saman tien ymmärretään, että kyllä nämä meidän arvaukset on kuitenkin pielessä. Että niin kuin kun se on se lähtökohta, niin se on jo paljon parempi. Just näin, jututa asiakasta, jututa markkinaa. Kyllä. Että sieltä se sitten rakentuu. Testaa mahdollisimman nopeasti. Tee semmoisia wireframeja, jotain, millä sä voit näyttää vähän asiakkaalle, että ne ymmärtää, että mistä on kysymys. Sen sijaan, että koodaisit kuukauden ja sitten sä näytät jotain. Tai koodaat puoli vuotta tai vuoden ja sitten sä lähdet ekaa kertaa näyttää. Ei mitään järkeä. Joo, kyllä. Sitten tuossa aikaisemmin sanoit, että onhan tässä virheitäkin tullut tehtyä. Viittikö se pikkusen avata? Minkälaisia haplunkeja siellä on niin sanotusti käynyt? No, tietysti tämä validointi, sen mä sanoin. Mm-hmm. Mutta se, että meidän mielestä, mun mielestä, startupia ei kannata ensimmäisenä palkata myyjää. Myymään sitä, mitä te olette just lähtenyt tekemään ja millä ei välttämättä product market fittiä vielä tehty. Kun siinä on myyjä, se myyjä keskustelee asiakkaiden kanssa, se saa sen suoran palautteen asiakkailta ja sä saat filtteröitynä omistajana siltä myyjältä, mikä kertoo, että kaikki menee hyvin. Ja pipelineissa on asiakkaita, mutta niin kuin sit voidaan hommata myyjä, kun on product market fitti. Omistajien pitää tehdä se myynti siinä alkuun, jotta ne saa se suora ja oikein palautteen asiakkaalta. Ne saa siltä suoraan uusia ideoita ja paljon muuta.
se oli niin kuin semmoinen, siinä menetettiin aikaa ja rahaa. Ei välttämättä hirveästi, mutta kuitenkin se oli selkeä virhe. Kyllä, ja pakko sanoa kuulijoille, että tuo on aivan kultajyvä ajatus. Me sanotaan myös paljon meidän asiakkaille, että sulla on pakko olla se oma korva niin sanotusti sitä lattiaa vasten, koska miten muuten sen tiedon ikään kuin sieltä asiakkaalta saat yhdistettyä siihen omaan liiketoimintaan. Ja jos sulla on vaikka ulkopuolinen myyjä, niin siinä on aina se riski, että se tieto ei sillä tavalla kulkeudu, mitä sitä tarvitsisi siihen omaan liiketoimintaan. Että kyllä se meidänkin viesti meidän asiakkaille on, että heittäytykää tuleen, että se karaisee, sieltä ne parhaat opit nousee. Kyllä. Ja niin kuin myyminen on niin kaukana munkin mukavuusalueelta, niin vaatihan se ihan hirveästi se, niin kuin se myöntää, että vitsi, mua on itse tässä tehtävä myyntiä, että mä itse opin ja mä itse otan ja kylmä soittaa. Se, mikään ei ole mulle kauheampaa kuin se. Ja silti mä oon tehnyt sitä ja olen saanut kauppoja tehtyä ja olen saanut suoraa palautetta. Se on niin kuin karmeeta. Oli ensimmäistä kertaa ottaa luuria käteen, kun mä muutenkaan puhelimessa paljon. Miltä se nykyään tuntuu, luurin kouraan ottaminen? Kyllähän se hirveetä on. Mutta silti sen tekee. Niin. Ja silloin kun on pakko tehdä, niin silloin se tehdään. Mut niin just näin. Sä vaan niin kuin pakotat itsesi. Mä tein tarkat muistiinpanot, että tolla tavalla mä tulen puhumaan ja mä viilaan. Mutta kuitenkin mä tein sen. Että kukin tekee omalla tyylillään. Ja siinäkin pitää löytää sitten se oma tyyli. Että mä en voi olla semmoinen, että mä pusken, että osta multa. Niin se on kyllä enemmänkin sitä, että mä kysyn, että sä oot asiantuntija tässä. Meillä on pieni ongelma, voisinko mä vähän haastatella sua tästä? Just näin, sitä ei kannata tehdä liian vaikeaksi itselleen. Jos me mennään jo hivenen tavallaan sitä vuotta 2021 kohti, niin missä vaiheessa se alkoi näyttää, että hetkinen, tässähän saattaakin tulla osakekauppa vastaan? Kyllähän se meillä mielessä oli, kun me huomattiin, että tästä nyt alkaa erppiä tulla. Ja millä tavalla me sitä yritystä niin kuin vedettiin, minkälaisia päätöksiä me siellä tehtiin, niin kyllä se niin kuin oli tiedossa, että sitä me haetaan. Mutta sitten se realisoituminen, että yhtäkkiä tulee tuolta kyselyä, että myisittekö meille ja tuolta sitten toista kyselyä ja niin kuin sillä tavalla alkaa tulla niitä. Sitten sä alat niin kuin ymmärtää, okei, tässä on nyt tarjouksia pöydällä, että kyllä se todennäköisyys kyllä kasvaa. Joo, ja tuossa kun me aikaisemmin juteltiin, niin viittasikin siihen, että sieltähän tuli itse asiassa yllättävän paljon asioita, joista ei tiennyt, joista piti sitten ottaa selvää. Siis kyllä, että niin kuin muutenkin se, mullahan muuttui sillä tavalla rooli kovasti. Mä alun perin kuvittelin, että mä oon se teknologiakaveri pelkkää, että mä hoidan tuotekehityksiä, that's it. Mutta eihän se niin mennyt. Sitten homma vasta alkoi rulaamaan, kun ymmärti sen, että en mä voi olla pelkästään tässä mun omassa lokerossa noin pienessä yrityksessä, vaan mun pitää ottaa vastuuta vähän sieltä ja täältä ja mennä sinne omalle mukavuusalueen ulkopuolelle ja lähteä soittelemaan ja lähteä käymään asiakkailla ja tehdä kaikkea tätä. Niin Olitteko te vielä tässä vaiheessa Vesan kanssa kahdestaan vai? Siis, oli meillä kehityspuolella alihankkijaa mukana kyllä, että heidän kanssa tehtiin sitä, mutta joo, paljon joutui niin kuin muuttamaan sitä omaa rooliansa kyllä sit siinä ja ottamaan uusia asioita vastaan. Et piti mukautua siihen ja joo, siihen kannattaa niin kuin tottua, että jos aikoo niin kuin päästä eteenpäin, niin pitää olla hyväksyä, että paljon pitää oppia ja paljon pitää venyä sinne ja tänne ja paljon pitää kuunnella asiakkaan ja paljon pitää ymmärtää, että sä oot kyllä ihan väärässä tässäkin ja puskee vaan silti kovaa. Kyllä. Hirveästi työtä. Joo. Mehän yritystehtävällä autetaan yrittäjä just tavallaan noissa kysymyksissä, että ei ole yksin siinä tilanteessa. Mutta siinä vaiheessa, kun Visman puolelta
yhteydenotto tuli, niin miltä se teidän arki oikeastaan sillä hetkellä näytti? Mä kattelin tuossa mun vanhoja muistiinpanoja. Mulla oli onneksi tapana aina kirjoitella vähän muistiinpanoja, niin kävin tänään, kurkkasin vähän mitä siellä oli. Niin ensimmäinen yhteydenotto kun tuli, niin totta kai sitä oli tosi jännittyneenä, että tämähän on mahtavaa ja ei välttämättä sitten kuitenkaan ne tarjoukset ollut ihan sillä linjalla, mitä niin kuin itse odotti. Ja sitten siinä vähän oli pettymystäkin ja kaikkea tämmöistäkin ja siinä käy hyvin monenlaisia tunteita sitten siinä. Sitten kun alkaa tulla lisää tarjouksia ja sitten sä ymmärrät, että nyt todennäköisyydet kasvaa, sulla on useita tarjoajia ja sä saat niitä vähän kilpailuttaa ehkä keskenään ja saat vähän lisää perspektiiviä siitä, mitä se hinta voisi olla. Ja kyllähän se niinku todella jännittävää on ja sitten niinku sitä ehkä liikaakin miettii sitä, että mitenkä tätä vie eteenpäin. Tärkeintähän siinä niinku on, että sä varmistat nykyiset kaupat saadaan kotiin ja bisnes jatkuu normaalisti. Sä et voi lopettaa sitä normibisnestä ja normitekoa siinä, että vaikka sulla nyt tarjouksia sitten onkin pöydällä. Et paras tapa saada ne kaupat kotiin on sillä, että sä vaan hoidat. Paras tapa saada se exit-hoitoa sillä, että sä hoidat vain ne kaupat kotiin ja jatkat bisnestä koko ajan. Ja niin kuin, et liikaa mieti sitä, vaikka se pyöriikin sulla koko ajan päässä, etkä voi kellekään kertoa mitään. Kyllähän tuo aika semmoinen jäitä hattuun hetki on, kun mietitään, että tässä mennään ehkä jossain vuodessa 2020 loppupuolella ja sitä ei loppujen lopuksi ole kovin kauan, kun se idea on siellä Espanjan uima-altaalla tullut. Joo, se aika meni tosi nopeasti tietysti siinä, että jos nyt miettii, että 2017 ihan siinä loppuvaiheessa, olisiko jo siinä lokakuussa perustettiin yritystä ja sitten vähän alettiin 2018 alkoi jotain olla myytävänä, niin sitten kun päästiin 2021 puolelle, niin sitten alkoi olla sitten tarjouksia pöydällä. Niin olihan se vähän yllättävää. Mutta no sekin, että mekin oltiin vielä hyvin alkuvaiheessa siinä, että meillä ei hirveästi ollut asiakkaita, mutta se on niin kuin näin jälkikäteen tärkeää ymmärtää, että mitä ne toiset yritykset sitten on lopulta ostamassa. Nehän voi ostaa liikevaihtoa, ne voi ostaa asiakkaita, mutta ne voi ostaa myös teknisen ratkaisun teknologiaa tai työntekijöitä. Ja jos nyt miettii tästä, niin aika helppoa miettiä, että mitä ne meidän tapauksessa haki. Että meillä ei asiakkaita ihan hirveästi ollut vielä siinä vaiheessa, että sen exitin pitää ymmärtää, mitä sillä ollaan haluamassa. Kyllä. Kun yritystehtaalle tulitte, niin se taisi olla vuosi 2020 ja no siitä asiat lopulta eteni aika nopeasti, mutta minkälaisena sinä koit tuon yhteisön, tuon ajan yritystehtaalla? Sehän oli tosi mukavaa ja kun Markohan oli meillä ollut advisorina jo aiemmin, jotenka yritystehtaalle siirtyminen ja Marko pysyi meidän valmentajana silloin, niin sehän vaan niin kuin syventi tätä suhdetta ja helpotti kommunikointia. Ja lisäksi mä tykkäsin tosi paljon siitä että niin kuin oli muita ihmisiä ympärillä, mitkä oli vähän samanlaisia, pystyi puhumaan samoista asioista. Sitten tietysti ne tilat oli ihan uudet sit siinä ja urheilumahdollisuuksia siinä mukana ja tyyppejä, kenelle voi kertoa näistä asioista. Että niin kuin, kuitenkaan aina ei löydy sitä juttukaveria näihin asioihin, kun haluaisi. Siinä ympäristössä se onnistui kyllä. Oli paljon juttukaveria, mikä on tosi iso juttu. Okei Jussi, jos miettii, että nyt ollaan vuodessa 2025, tässä on tiettyä oppia kertynyt reppuun, niin mitä sinä ehkä tekisit seuraavalla kerralla toisin? No se, mikä mä mainitsinkin, on se validointi. Ei lähdetä koodaamaan eikä tekee yhtään mitään ennen kuin sä oot jollain tavalla varmistanut, että tonne suuntaan kannattaa mennä. Se, mikä me tehtiin tosi hyvin ja mitä kannattaa tehdä muulloinkin, ainakin ohjelmistopuolella, toimii tosi ketterästi ja nopeasti. Semmoiset ratkaisut tehdä sinne, että sä
pysty tuomaan uusia ominaisuuksia asiakkaille nopeasti käyttöön ja kuitenkin ole laadukas siinä. Laadukasta työtä pitää pystyä kuitenkin tekemään. Semmoinen joustavuus, sä joudut muuttaa suuntaa silloin tälle, niin et lukittaudu liikaa. Tämä on tietysti toinen tärkeä juttu. Exitin mahdollisuutta tietysti kasvattaa paljon se, kun se on semmoinen skaalautuva bisnes. Että niin kuin softaa voi tehdä monella tavalla, voi olla monenlaisia bisneksiä, mutta niin kuin Figurollakin esimerkiksi skaalaaminen uusiin asiakkaisiin, uusien asiakkaiden lisääminen ja käyttäjämäärien kasvaminen, niin se oli niin kuin huomioitu ja se oli tosi helppoa. Eli se business sinällään pystyy skaalautumaan helposti. Sitten semmoisen asian kanssa taisteltiin tosi paljon, kun puhutaan product market fitistä ja sitä erottautumisesta. Että niin kuin se pitää pystyä olemaan erilainen kuin muut, koska samaa palvelua tarjoaa aika moni. Niin mikä se on se aina se, että mikä sut erottaa? Tämän kanssa me tehtiin tosi paljon töitä ja toisaalta sitten löydettiinkin jotain. Et monestihan niin kuin yritykset varmaan miettii, että okei, mä erottaudun sillä, että mulla on tää ja sitten mulla on tää ja sitten mulla on vielä tää. Mutta sitten sä voit erottautua, että sä kavennatkin, että okei, mulla ei ole eikä tota, mutta tää pikkuasia mulla on ja se onkin hemmetin hyvin. Ja sitten mä vaan liityn muihin järjestelmiin vaikka sillä, että niinku ei tarvitse tehdä just samalla lailla kuin muut, että joku kaventaa tai leventää tai vähän niin kuin eri asiakasryhmää tai erilaista myyntikanavaa. Tämmöistä se erottautuminen on tosi tärkeä. Ehkä sitten semmoinen, mitä mä nyt lähdin tekemään ja ehkä sillä, mä en tiedä onko sillä merkitystä me Exitin kanssa, mä kuvittelen ainakin, että on. Että niin kuin piti tuoda paljon esille sitä, mitä tekee. Että toisaalta se vähän niin kuin nolotti, mutta niin kuin, että ja pelotti, että tässä on minä ja tässä on mitä mä oon tehnyt, että joudut arvostelun kohteeksi, mutta sun on tuotava esille rohkeasti sitä, mitä sä oot tekemässä. Mä tein tyhmiä YouTube-videoita kaikkea, missä mä niin kuin esittelin juttuja vähän, mitä tiettyjä juttuja tehdään. Tein web-sivuja ja kaikkea tämmöistä, mutta ne kävijämäärät kuitenkin oli aika hyviä ja Google-hakutulokset sitten aika hyviä siellä ja mä kuvittelen, että kun sitä näkyvyyttä, sitä pitää vaan luoda sinne. Sitten jos vielä jotakin tuosta koettaisiin keksiä, mitä kannattaa tehdä. Tietysti ne omat paperit ja dokumentit ja kaikki muut, järjestelmällinen toimintatapa heti alusta alkaen, niin se helpottaa aika paljon. Ja varsinkin sitten, jos ensimmäisiä yhteydenottoja tulee ja sulla on paperit järjestyksessä, sä voit niin kuin kertoa, että okei, tuolla on noin ja tuolla on noin. Että tuolla on asiakashaastattelut ja tuolla on meidän validointi ja tuolla on tommoset. Niin se on tietysti iso juttu. Ja ehkä viimeisenä nostaisin vielä esille sen rahoituksen, että se miten pitkä kiitorata on siinä, että sen pitää olla riittävän pitkä. Että no jos ERPiäkin tekee, niin yhdessä vuodessa ei välttämättä saa ihan hirveästi aikaa. Niin mitenkä sä hoidat sen rahoituksen silleen, että sulla on oikeasti jotain myytävää ja sulla on niin kuin mahdollisuuksia saada jotain valmiiksi. Siinä esimerkiksi tämä Markon työ autti tosi paljon. Tosi mielenkiintoisia kommentteja ja varmasti herättää paljon ajatuksia kuulijoilla. Startup-piuteen liittyy vahvasti kuitenkin semmoisia mielikuvia, että se on äärimmäisen suurta riskinottoa. Sulla menee rahat, sulla menee perhe. Kaikki on kertaa 100. Jaksaminen on aina tietyllä lailla tapetilla. Ylipäänsä sen työn ja elämän balanssin pitäminen, niin miten sinä olet tämmöisen asian kokenut? Sekin olet kuitenkin perheellinen mies. No joo, kyllähän siinä joutui tosi paljon tekemään töitä ja kyllähän meillä perheessä kanssa keskusteltiin tässä, että tarviiko sitä niin kuin, tai
et voi olla töissä 12 tuntia joka päivä. Et välillä nyt työviikot, tai aika paljonkin, työviikot oli 60-90 tuntia. Et kyllä sinne niin kuin sai silleen tehdä. Ja toi oli silleen hyvä kysymys. Siinä sanotaan 2019-2020 siinä vaiheella. Me oltiin vähän semmoisessa niin kuin tilanteessa, että meillä oli jotain valmiina, mutta me oltiin vähän silleen jumissa. Ja mä harrastan juoksua ja mä tuolla pitkin mettiä juoksin pitkiä lenkkejä, niin mä olin yhdellä lenkillä ja mä sitten mietin, että jotakin tässä täytyy tehdä. Meidän täytyy joku muutos tehdä ja sitten mä siellä sen pitkän lenkin aikana mä niinku tein pläniä ja siellä mä niinku päätin, että okei, mä nyt en ole pelkkä tuotekehityksen vetäjä, vaan mä otan vastuuta sieltä ja täältä ja mä siellä tein myös päätöksiä niin kuin omaan hyvinvointiini liittyen. Eli lopetin muun muassa alkoholikäytön kokonaan ja en ole selkeä ottanut tippaakaan. Wow. Ja silloin siirryin yhä vahvemmin kasvissyöjäksi, mitä on edelleenkin tässä. Ja kiinnitin niin kuin huomiota siihen, että niin kuin ei tule ohipäiviä. Sen huomasi vaikka välillä sattui saunakalia ottaa tälleen, mutta niin kuin ei tule ohipäiviä. Sä jaksat ja sä oot pirteä ja sulla on energiaa ja aamut on kaikista parasta aikaa. Niin saat huomattavasti paljon enemmän irti itsestäsi. Juoksulenkit on kyllä ihan parhaita, se on pakko allekirjoittaa. Tosi mielenkiintoinen kuulla. Tuossa sulla on niinku selkeä muutos ikään kuin tapahtunut tuon oman niinku hyvinvoinnin ylläpitämisenkin suhteen. Ja ne on ihan selvästi palvellut sitä arkea. Kyllä. Että niinku, jotenkin mä sen niinku mietin, että joko mennään täysille nyt tonne tai sit unohdetaan. Mä mietin, että no minä teen ihan kaikkeni, mitä mä pystyn. Että niinku tuosta enempää en pysty. Että niinku pidä itteni niinku hyvällä tuulella ja skarppina ja pää toimii satasella ja niin. Ja täytyy myöntää, että on ollut hyvät päätökset. Että niinku, se on niinku, kun miettii sitä 10 vuoden taakse vaikka, niin kun tuli ohipäiviä ja tuli väsymystä aamulla, niin eipä ole semmoisia enää ollut. Ja hyvin jaksaa ja tuntuu, että niinku hyvässä kunnossa edelleen. Tuo on mahtavaa kuulla, kun eihän yrittäjyyden aina tarvitse olla sitä polvet suon pohjaa myöten kulkemista. Niinpä. 2021 Ficuro alkaa siirtymään Vismalle. Siinä on elämäntapamuutoksia, on hyvinvointimuutoksia myös tehty. Ja nyt tässä hetkessä tänä päivänä alkaa pikkuhiljaa uusi vaihe taas olemaan tapetilla, niin mitkä on sellaisia toimintatapoja, mitkä se mielellään jätät sinne Jussi alle 50V-vaiheeseen? Mitähän mä tohon sanoisin? Nyt tuli vaikea. Ehkä semmoista, tai mitäs mä nyt sanoisin? No, ehkä sitä ei kannata vetää ihan sinne loppuun asti aina noita työviikkoja, että kun 100 tuntia alkaa tulla, niin sitten kannattaa vähän miettiä perheenkin kannalta, että ei enää sinne. Et vähän maltillisemmat työmäärät ja sitten taas toisaalta se aika, kun ollaan töissä, niin sitten se tehdäänkin sitten tiukasti ja kunnolla ja ollaan niin kuin virkeänä siinä hommassa, mitä tekee. Että ehkä se on se suurin yksittäinen asia, että ei kannata väsyneenä vetää sitä 100 tuntia viikossa. Kynttilä ei kannata polttaa molemmista päistä. Niin, kyllä varmaan sinne suuntaan menisi. Joo. Se viittasit tuossa aikaisemmin, että sä oot uudessa startupissa mukana. Onko tuo projekti jotain sellaista, mistä sä pystyt meille hivenen kertomaan? Joo, tämä oli mielenkiintoinen juttu. Tämä on Norjasta lähtöisin ja se perustuu semmoiseen asiaan, että lähes kaikilla esihenkilöillä on 121 palavereja niin kuin oman tiiminsä kanssa ja monesti sitten nämä palaverit on semmoisia, että ne on vähän hätäisesti suunniteltuja ja kiireessä vedetään ja sitten niissä ei välttämättä ole rakennetta. Ja sitten taas
ne ei kuitenkaan johda välttämättä oikein tuloksiin tai kehittymiseen. Ja tämä meidän startuppi muuttaa tämän. Ei se enempää eikä vähempää. 121 on tosi loistava johtamisen väline, mutta sitä ei aina osata hyödyntää. Tuo mahtavan kuuloinen lupaus. Joo. Tämä muuttuu. Näin on. Jussi, meidän asiakkaat mielellään oppii muilta ja näin kokeneen kaveri ollessa kyseessä, niin on pakko kysyä, että mitä olisit tehnyt toisin? Minkälaisia virheitä siellä ehkä oli? Tai oliko Figurin kohdalla jotain tällaista? Nyt kun tätä vielä miettii, niin sellainen asia tulee mieleen, että startupissa on välillä tosi vaikea pitää fokusta siinä pääasiassa. Startupihan tulee inspiroituneita ihmisiä, millä on paljon ideoita ja etsitään sitä product market fittiä ja luontevaakin, että tulee ideoita ja kokeillaan asioita. Mutta sitten kun on mietitty, että toi on nyt se polku, mihinkä ollaan menossa, niin se pitäisi uskaltaa pitää tarpeeksi pitkään. Sä et voi koko ajan hypätä sivulle, että okei, me voitaisiin tehdä yksi asiakas pyyti niin okei, mennään tekemään sinne vähän tämmöisiä, vaikka ei se yhtään ole sillä omalla linjalla. Sen fokuksen pitäminen, se on tosi vaikeaa ja eikä siinä ole varmaan minkäänlaista selkeää ratkaisua, että mistä tietää, että mikä siihen kuuluu, mutta siihen kannattaa tosiaan kiinnittää huomiota. Mekin tehtiin virheitä siinä, että me lähdettiin tekemään juttuja sen meidän pääjutun ulkopuolelle, mikä vei resursseja. Ja se on se ongelma, että aina kun vaikka se kuulostaa pieneltä, mutta aina kun sä pistät huomiota jonnekin muualle, niin se on pois siitä just sun pääasiasta. Ja jos sä pistät sun kaikki paukut siitä pääasiaan, niin silloin se menee eteenpäin hyvin. Ei kannata startupissa ottaa tai useita semmoisia juttuja. Ei kannata perustaa 3 startuppia samalla, että mä teen tällä ja tällä . Silloin varmaan mikään niistä ei kehity. Tuo on tosi inhimillinen haaste, jos mietitään, että jos me mennään sinne startupin arkeen ja huomioidaan se, että siellä etsitään sitä product market fittiä koko ajan. Ja sitten tuleekin se tilanne vastaan, että sulla tulee ostaja, joka tarjoaa vaikka 5-numeroisen summan rahaa asian X tekemiseen, niin kyllähän sinne joutuu miettimään, että tartutaanko me tähän mahdollisesti ulkopuoliseen ylimääräiseen tekemiseen, koska siinä on tuo raha saatavilla vai pidetäänkö pää kylmänä ja jatketaan niin kuin ennenkin. Kyllä, se on tosi hankala ja siinä on vaikea sanoa just asiakkaalle, että kun raha on tiukalla, että ei me nyt tehdäkään tätä. Kyllä. Mutta ei voi ottaa, siis on todella riskaapelia ottaa sitten startupin joku iso asiakas, mikä sitten loppujen lopuksi ohjaa sun kaikkea tuotekehitystä. Sä et ole itse enää loppujen lopuksi ohjaksissa, että minnekä suuntaan se tuote kehittyy. Kyllä, ja tämähän on tosi inhimillistä ajatella, että tiedätkö, eihän tämä ole kuin 4 tunnin juttu meille tehdä. Mutta sitten kun siihen lisätään se suunnittelu ja jalkauttaminen, niin siinä on jopa sellainen riski, että sä saatat löytää itse sellaiselta polulta, joka vie sitä ytimestä ihan jonnekin muualle. Kyllä. Nimenomaan. Ja sitten tulee ylläpidettävää asiaa ja korjausta ja kaikkea muuta. Ja se on tosi iso juttu, että löytäisi sen. Että kun löytää jonkun asian, niin käy sen tarpeeksi pitkään läpi sen polun. Ja sitten kun huomaa, että okei, tämä nyt ei vaan toimi, niin sit vaihtaa. Että ei sen sijaan, että koko ajan hyppisi sivupoluille. Kuinka tärkeänä sinä näet, että siinä on tämmöisiä advisoreita, luottohenkilöitä, jotka ikään kuin näkee sitä arkea sitä rinnalta ja pystyy ehkä vähän tulitukea antaa asiaan X, Y, Z? Luulen, että varmaan olisi tosi paljon apua kyllä sellaisista. Että ehkä ne pystyy katsoa ulkopuolelta vähän objektiivisemmin sitä, että miksi nyt tonne lähet, että eihän tämä ole teidän ydinbisnestä ollenkaan. Just. Hei, meillä kuuluu tähän osioon myös tämmöinen yllätyskysymys. Juuri saamani tiedon mukaan meillä on täällä jännittävä kysymys Jussille. Mitä? Täällä on itse asiassa minulle hyvin läheinen teema.
rakkaudella rovaniemeltä.fi. Jussi, mikä oli se hetki, jolloin teki mieli lähteä Lappiin poroja paimentamaan, mutta jatkoit silti? Jaa. Olisikohan se semmoinen hetki, että ensimmäistä isoa käyttöönottoa lähdettiin tekemään ja tiedettiin, että ihan kaikkea, mitä asiakas pyysi, ei ole toteutettu ja silti sinne piti vaan mennä rintarottingilla ja miettiä matkalla autossa, että hymy pidetään kasvoilla koko päivä ja otetaan kaikki palaute, mitä tulee ja sen jälkeen hoidetaan, mitä tulee vastaan ja niin se meni, käyttöönotto meni lopulta hyvin. Illaksi päästiin kotiin ja yö koodattiin ja aamulla takaisin asiakkaalle, että tässähän tämä on. Nopeat liikkeet on näyttäviä. Kyllä. Hyvä. Mehän täällä yritystehtaalla tosiaan autetaan startuppeja sen nopean kasvun pariin ja jos siellä on sinulla mielessä jokin sellainen liikeidea, jossa voisi tämmöinen skaalautuvan kasvun aihe olla, niin me ollaan erittäin mielellämme sen asian eteenpäin viimeisessä apuna. Lämmin kiitos kaikille. Kiitos Jussi Seppälä. Tämä oli ilo. Kotikatsomoihin. Pysykää turvassa ja muistakaa juoda vettä. Moi moi!